tossa kuin tässä toisessa. Se on ihan selkeä. Joo. Pieni herkkupelaa. Karvainen suomalainen äijänperse. No tätä kun mun pitäisi imeskellä. Niin. Voisin noikin tämä. Sylkäset ne lääketieteelliset aineet nyt sinne ponin kankkuun ja olet onnellinen. Noniin. Kato. Siinä. Thank God, sen torsti. Täytyy kyllä ottaa tuohon. Mä heiluttaa sitä häntää niin nokaisin. Nyt hävitää.